1-0. Pelataan uudestaan, meillä on vähän hämminkiä tämän kanssa. Nolla nolla. Syötövaihto 1-0. Syötövaihto tasan 1. Kaksi yksi vasen. Hei, hop hop hop. Halo, kuuluuko tämä mikki? Halo, kuuluuko? Yhdeksän kuusi. Kymmenen kuusi eräpallo. Erä 11-6.
Pelataan toinen erä. Rantamaalla johtaa 1-0. Yksi nolla. Yksi yksi. Kaksi yksi. Syötövaihto tasa 2. 3-2. Neljä kaksi. Neljä kaksi. Viisi kaksi. Kuusi kaksi. Kolme kuusi. Seitsemän kolme. Kahdeksan kolme. Syötövaihto 4-8. Yhdeksän, neljä. Kymmenen, neljä, eräpallo. Syötövaihto 50, eräpallo. Erä 11.5. Yksi, kaksi, kolme, yksi, kaksi, kolme, yksi, kaksi, kolme. Thank you.
Pelataan kolmas erää. Rantama. Erät on 1-1. Rantamalla syöttää. Pelataan. Pelataan letpallo. Syötönvaihto. Syötönvaihto 1-0. Syötönvaihto tasan 1. Syötönvaihto 2-1. Viisi yksi. Syötövaihto 2-5. Kolme viisi. Korjaan, 6-3, syötövaihto 6-3. Seitsemän kolme. Kahdeksan kolme. Syötövaihto. 4-8. 9-4. Kymmenen neljä eräpallo. Syötävä vaihto. 50 eräpallo. Kuusikymmenen. Eräpallo. Seitsemänkymmenen vasen.
80 eräpallo. Tasan kymmenen pelataan kahden erolla. Syötön vaihto, 11-10 eräpallo. Syötön vaihto, tasan 11. Piste stroke. Eräpallo. Pelataan letpallo. 12-11. Eräpallo. Erä 13-11. Rantamaulalla. Tilanne 2-1 Rantamaulalla. Pelataan neljäs erä. Sarja on johtaa 2-1. Valmista. Pelataan. 1-0. Kaksi nolla. Vasen. Kolme nolla.
Syötön vaihto, 1-3. Kaksi, kolme. Se oli matala. Tasa kolme. Neljä kolme. Viisi kolme. Syötön vaihto 4-5. Syötön vaihto 6-4. Seitsemän neljä. Kahdeksan neljä. Syötön vaihto 5-8. Stroke 9-5. Syötön vaihto 6-9. 6-9. Seitsemän yhdeksän. Pelataan letpallo. Syötövaihto. 10-7 eräpallo. Erä 11-7, erät 2-2.